Heipä hei, mun koruja on pyydetty esittelemään muutaman kerran. Ja tässä nämä ovat enimmäkseen. Mun luonteeseen kuuluu ripotella tavaraa pikkusen joka puolelle, mutta enimmäkseen ne löytyy täältä telineistä. Käydäänpä telineet ensin läpi pikaisesti. Tää on talouspaperirullateline yhdestä kaupasta Lappeenrannasta, joka on ollut lopettanut jo vaikka kuinka pitkään. Tämä tässä on haarukka, veitsi, lusikka eli ruokailuvälineteline Piltämästä. Tässä alla on Jimmy Choon korurasia, jonka sain Kiksistä joskus bonuksena ostoksen yhteydessä. Ja sitten mulla on vielä pieni purnukka tässä. Tämä on kaiketi voirasia ehkä. Tai niin kuin sillä, että siihen olisi toinenkin puoli. Ja sitten se tuli kermakon ja sokerikulhon kanssa. Ja sitten tämä iso, ei kovin kaunis, mutta ihan käytännöllinen esine. Tämä on kai ruuvien ja mutterien säilytykseen, muistaakseni Piltämästä sekin on. Eli tänne on hyvä ripustaa kaikki tällaiset hiuspannat. Löytyy leopardikuvioista, tähtikuvioista, muovia, helmiä, iso rusetti. Tämä teline on kätsy tällaista isompien roikkuvien korvisten säilytykseen tai yleensäkin roikkuvien korvisten. Ja aikaisemmin mä käytin melkein pelkästään tällaisia todella isoja koruja, joten nappikorviksilla on alkanut tulla tarvetta vasta viime aikoina. Eli tällaiset isot renkaat, nämä on yhdet mun lempparit, nämä on Amerikasta ostettu Charles Truss nimisestä kaupasta. Samoin nämä siniset höyhenet, jotka täällä näkyy taustalla, näitä oli 3 eri värissä. Ne on vähän sulkasato käynyt, pitäisi oikeastaan heittää nämä ehkä pois. Hyvä idea. En malta vielä. Siinä on vielä pari höyhentä jäljellä. Joo. Nämä on TheBoss.fistä, sain ne blogin kautta. Musta nämä on ihan silleen, niin kuin, että jos on rusketus ja koralliväristä huulipunaista, voi olla silleen niin kuin semmonen, ja huivi päähän ja avoauto ehkä. Joo. Semmonen niin kuin, semmonen look. Nämä on Lazy Dynamite blogin Nekulta. Tuolla on toinen. Pinkit höyhenet. Ja nämä on kanssa TheBoss.fistä. Toinen tuossa just tipahti alas, koska siitä irtosi koukku. Se on varmaan ollut hyvin löysästi. Taitaa niinku tämä rengas, että sitten kun ne ei roikkunut, ne oli tuossa pöydällä, niin se on varmaan lipsahtanut sieltä pois, mutta laitan sen koukun kohta takaisin kiinni. Au! Musta nääkin on ihanat. Siis mä rakastan näitä korviksia. Ne on ollut mulla tosi vähän aikaa, ja ne oli tosiaan blogin kautta nekin, mutta ihanat! Ja sitten nämä on Kupukselta. Like I said, like I'm big. Tuo tikku on hiuksiin. Samoin tämä juttunen. Sitten on vielä nämäkin on Nekulta. Nämä on kanssa aivan upeat. Ja Lindexistä ostetut erittäin paljon olivat käytössä. Jossain vaiheessa nyt ne alkaa olla aika vanhat ja vähän kuluneet ehkä. Ei tule otettua niitä yhtä usein. Plus, nämä oli aina hauskat, kun meni luennolle myöhässä. Hei, täältä tullaan. Kili, kili. Tämmöiset pääkallo. Yksi on irronnut. Mun pitäisi oikeasti heittää vähän useammin pois vanhoja korviksia. Kyllä mä heitin niitä välillä niin kuin pois, mutta nyt, vaikka nämä on haalistunut, mä tykkään näistä niin paljon, että mä en raaskinut. Ostin Budapestista. Eli siinä oli kaikki, mitä siinä telineessä on. Sitten mulla on desinfiointiainetta, jos mä haluan desinfioida korun tai korvan ennen laittamista. Minä olen aika tykkään lätkiä tätä siihen. Älkää sanoko, jos ei sillä oikeasti ole mitään vaikutusta. Mulla on vaan niin paljon parempi olo, kun mä voin desinfioida ne koukut ennen laittoa. Joo, okei. Tänne mä laitoin sitten niinku... Siinä on helmiä ja yhdet tollaset kultaiset näpit. Mä en oo koskaan ollut hirveän suuri helmien pitäjä. Kyllä nämä niinku isot helmet menee, mutta en mistään syystä ole silleen. Täällä on vaan semmosia takaosia niihin, että jos ne on tosi isot ja haluaisi roikkua niin
Työkaveri Hanna tilasi niitä eBaystä ja sitten mä sain niistä muutamia, koska ne oli tosi halpoja ja niitä tuli paljon. Amerikasta Clairesilta ostin setin korviksia. Suurin osa näistä on jossakin muualla. Siinä oli eri värisiä tähtiä ja semmosia renkaita. Sitten pieniä ruusunappeja. Ja pienet tähtinapit. Sitten on dollarin merkki. Siellä on tommonen hiusjuttu, koska se on tosi bling. Ja koska täällä olevat korvikset myös on tosi bling H&M:ltä. Nää taisi olla Seppälästä. Nää on kans hyvät lempparini H&M:ltä. Ei bling-nappeja, enemmänkin niinku muovisia juttuja. Noi on siitä Clairesin setistä muun muassa. Se oli pari tähteä jäljellä. H&M:ltä nää enimmäkseen on nää napit, mitkä täällä on. Ja sitten on Vililtä lahjaksi saadut kaulakoru ja korvakorut. Elikkä kaulakorussa on tällainen riipus ja korvakoruissa on samanlaiset. Hopeaa. Sitten tyhjä. Mun diskopallot. Ja mun punasilmäiset kissat, jotka olen sattumoisin molemmat saanut samalta kaverilta lahjoiksi. Nämä on kanssa Amerikasta sellaisesta kaupasta, jossa myytiin, tai jossa oli vähän niin kuin glitter, mutta halvempaa ja huomattavasti enemmän vielä valikoimaa. Sitten täällä on tällaiset, en mä osaa luetella näitä, mutta noin on kanssa ne kulta ja tuossa on yksi aitoa kultaa oleva rengas. Sitten on Big and Flashy -osastoa Seppälästä. Nämä mä ostin sen takia, että ne vois olla niinku korvikkeena, kun mulla oli tämmöset, mutta kultasina. Mut nää ei sit niinku ollutkaan niin vetävän näköiset mun mielestä. Ja sit mä hommasin nämä. Ja nää on toiminut sitten. Kun mä tykkään, mulla on yksi semmoinen paita, jonka kanssa pitää olla isot korvikset, kun siihen ei voi laittaa kaulakoruja. Siinä on hirveästi helmiä niinku rinnuksissa. Nää on Kupukselta. Renkaita Kiksiltä. Renkaita renkaissa. Pieniä renkaita. Piikikkäät roikkukorvikset. Tyhjä. Tyhjä. Niin on kyllä muistikorttikin tyhjä. Olisiko tuolla vielä tyhjä? On tyhjä. Nyt mä menen vaihtamaan muistikorttia. Muutama hiuspinni. Random tyhjä. Tää on tosiaan tälleen niin tosi hyvin järjestyksessä silleen mielenkiintoisesti. Mä aloitin kategorisoimaan näitä jotenkin tosi fiksusti, mutta sitten se jossain vaiheessa niin joo, kun mä jouduin ottaa niitä paljon pois ja sitten laittaa paljon takaisin, niin sitten mä kyllästyin yrittämään. Kaulakoruja. Piikikkäitä. H&M:ltä. Nää tuli samassa setissä. Keltaiset höyhenet. H&M:ltä. Seppälästä ostettuja. Bling bling matot. Tai mä kutsun niitä mielessäni sellaisiksi. Ja sitten on pinkki tähdet. Näin. Seppälä ja H&M on mun mielestä parhaat paikat ostaa koruja, koska mä en halua maksaa ihan hirveästi korvakoruista, kun ne on pelkkää rihkamaa. Ja sitten ne kuitenkin käytössä oikeasti vaan kuluu. Mutta kyllä mä ostan sitten muualtakin. Nää esim. Oli Kupukselta tarjouksesta. Ja sitten on taas H&M:ltä. Ne kulta. Nää on hauskat. Oops. We seem to have a bit of a mess here. Ja joo, näitten toinen pari on jossain tuolla mun meikkipöydän uumenissa. H&M:ltä. Pitää olla vähän turkoosia kiikorua. Noin on Seppälästä. Tuo on Budapestista.
toinen pari hävisi lentokoneessa nukkuessani. Ja nää on Amerikasta. Once again, Charlotte Russe. Ja Hani tulee sieltä tikun kanssa. Voittaisiko leikkiä? Ota vähän ihan kohta. Kaulakoru Stockmannilta. En tiedä, olikohan kaikilla jossain vaiheessa joku tyylin Tiffanyn avain kaulakoru tai jotain vastaavaa päällä. Joten sitten kun mä näin tän Stockmannilla, niin mä olin sillä, että jee, mun Getto Tiffany. Ehkä siinä on parit avaimet ja lukko ja kruunu. Okei, why not? Se on vähän sotkussa. Sitten on ihan vaan muutamia sormuksia. Nämä sain yhdestä blogi-meikkikilpailusta joskus. Ne tuli setissä. Ja sitten tää on Ilosaari-rokista ostettu ehkä pari vuotta sitten. Ja mun luokkasormus. Piikkilankaa. Ja sitten tää oli samasta kilpailusta. Se on vaan tosi haallistunut, mutta mä en ole vielä raskinut heittää pois. Minä ja minun sentimentaalisuuteni. Täällä Big Boxista ostettu koru. Tämä on minun tämän hetken muotivillitysjuttuni. Höyhenkorut. Nää roikku ennen täältä näin. Ja sitten siellä on myöskin tämmönen hiuspanta, josta roikkuu höyheniä. Mä oon muutaman kerran nykinnyt Hanin täältä irti silleen, kun se vaan nuolee niitä. Sitten on korvarenkaita eri kokoja. Jeans.fistä muun muassa ostin. Sitten lukkomekanismi oli kyllä vähän hassu. Ja sitten siellä on yhdet pohjalla, jotka on Jim & Jill. Nyt siis periaatteessa vaan ihan korvarenkaita. Tää on muistaakseni Seppälästä. Rannekoru. Nää on yksi valkoisia ja yksi pinkkejä setti glitteristä. Sitten Seppälästä tarjous rengassetti. Ja sitten tää on semmonen, että tässä tulee, tää on Lindexiltä ihan äskettäin 4 euroa. Tää tulee ranteen ympärille ja sitten tää tulee keskisormeen tai nimettömään tai etusormeen, mihin haluaa. Mun mielestä se kuuluu keskisormeen. Tämmönen hauska viritelmä. Neonkeltaiset helmet H&M:ltä. Tää on mun hauskat korut laatikko näköjään. Love. Tän mä sain kaverilta, jolta sain myöskin punasilmäiset kissat. Kiitos Maija. Mutta täytyy myöntää, että tää on niinku jäänyt mulla silleen, että ai mulla oli tällainenkin. Kaikki muut korut on silleen, että mä voin heittää pois. No, tästä on niin paljon hyviä muistoja, mä oon käyttänyt sitä niin paljon. Sitten on semmonen, mikä tää? Ja siististi sinne takaisin vaan. Sitten pientä tunkua kiinni, niin eiköhän se siinä. Siellä mulla on paljon tällaisia renkaita, joita yleensä ostan H&M:ltä. Nää pinkit lienee Seppälästä samassa setissä joskus. Tän minä sain työkaveriltani Hannalta. Hanna, olet ihana, kiitos. Sitten on tämmönen, jota mä en oo viittinyt käyttää kaulan ympärillä kertaakaan. Mä itse ostin sen sitä varten, että mä voisin askarella siitä korviin. Ottaa pari tällaista pitkää ketjua, ja käyttää loput ketjut vaikka johonkin muuhun, mutta kappasta vaan en ole saanut aikaiseksi. Sitten tämmönen hauska ketjuviritelmä Indiskasta. Lisää tämmöisiä sippeleitä rannekoruja tai renkaita H&M:ltä tosiaan. Sitten on vähän tuollaista puista helmeä, muovista helmeä. Sitten tämmönen. Nämä mä ostin ihan just H&M:ltä, mä en ole vielä päässyt käyttämään niitä. Maksoivat näemmä. Lukeeko tässä 5,95? Lukee. Niissä on kuuleja, pääkalloja ja timantteja. Bling Bling korvarenkaat Seppälästä. Jostain, en muista mistä. Nääkin on Seppälästä. Vähän rokimmat. Tämmöisen rengasparin sain myöskin Nekulta. Mä jostain syystä todella tykkään niistä. Ne on niin, I don't know, ghetto fabulous or something. Sitten on joku tarjousrannerengas jostakin. TheBoss.fistä kello. Sekä rikkinäinen että sitten heidän
lähettämä ehjä-versionsa. Ja hanskat, ei, nämä on tällaiset jutut. Perhos, ponnarilenkki ja sitten mustat tämmöiset jutut. Toinen väri, tai että mulla on paljon näitä ihan hopeisina, niin nyt ostin vähän aikaa sitten tällaisen vähän tummempi värisen setin. Ja sitten on hauskoja hiusruusukkeita, jos haluaa näyttää silleen tosi hienolta. Niin sit voi. Pienempiäkin kukkasia. Ei kun pienempi vaan pohjan läpi. Okei. Oh. Ja sitten on vielä pieniä nappeja. Setin verran H&M:ltä. Rannerengas Seppälästä. Hätäostos, kun olin Tampereella ja sitten ei ollut oikein... En näyttänyt tarpeeksi hienolta bileisiin. Ja tää tuli tuossa J.Lo'n LA Glow hajuvesipullon siinä ympärillä ja taisin lukea, että siitä voi käyttää sormuksena, joten minähän otin sen käyttöön. Toivottavasti oli hauskaa. Nähdään taas pian. Moi moi!